Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Ja tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Ennen kuin julkaisin tämän mun top 50 suosikeleffalista videon, niin mä haluan vähän itsestäni kertoa semmoisia asioita, mistä mä kuitenkin varmaan on varmaan ehkä monta kertaa puhunut tässä YouTubessa, mutta se johtuu ihan siitä, koska mun maailmankuva tietyissä asioissa on vähän omatapainen. Ja kun mä sanoin tuossa eilen, kun puhuttiin näistä tulevista trailereista, että mitä mieltä minä olen esimerkiksi tulevasta Spider-Man Homecoming-elokuvasta ja tulevasta Transformers-elokuvasta ja tästä Tom Cruisen Muumio-elokuvasta, ja viittasin sitten Transformersin ja Spider-Manin kohdalla ja Muumioiden kohdalla totta kai niihin alkuperäisiin. Niin se johtuu ihan siitä, että mä yleensä katson muidenkin videoita ja huomaan sieltä näitä pieniä tiettyjä asioita, mitkä mä olis itseäänkin vähän häikkäs näissä tietyissä elokuvamateriaaleissa. Niin mä en kuitenkaan yleensä nojaa heidän mielipiteisiinsä. Mä annan myös omiakin mielipiteitä. Ja se johtuu ihan siitä, että mun median katselus ja katselmus on tälläkin päivällä oikeasti vähän toisenlaisempaa kuin aikaisemmin mun elämäni aikana. Ja tää on niin kuin vähän toisenlaista niin kuin näkökulmaa monessakin eri mielessä, koska mäkin katson mediaa vähän toisella silmällä tänä päivänä. Mä en voi lukea kaikkia otsikoita sieltä. Mä koitan välttää kaikki otsikot, ja se on ihan siinä, että mikään uutinen mua ei välttämättä tänä päivänä edes kiinnostakaan, oli mulla miten pieni tahansa. Ja jotenkin tuntuu, että kun Ilta-Sanomiakin lukee, niin siellä on joskus niitä turhia uutisia oikeasti, mikä niin kuin vaan on laitettu fillereiksi, eli täytteeksi niin sanotusti. Jotenka se on vähän poikkeuksellisesti ymmärrettävää. Hetki, mun on pakko laittaa telkkarilla hiilimäärä, että se kuuluu tähän videoon asti. Ja mä nyt kuitenkin puhun vähän lisää vähän tästä tähän elokuva-aiheeseen liittyen on se, että kun mä teen leffa-arvostelua näihin mun YouTuben kanaviin, mä en välttämättä rohkaise kaikkia katsomaan näitä elokuvia. Ja kun sanotaan rehellisiä mielipiteitä jostakin asioista, kuten mäkin teen, mä oon oppinut sen, että joskus kannattaa olla myöskin suora ja olla rehellinen. Mä eilen tuossa aamuyössä 7 aikaa, kuvitellakaan, mä valvoin niin myöhään, mutta kun ei vaan nukuttanut yksinkertaisesti sanottuna, niin mä katsoin tuossa Inside the Actors Studio, eli Tähdet kertovat sarjaa. Ja yhden jakson bongasin YouTuben kautta. Mutta ihmettelen tosissaan nyt oikeastaan, että nyt ei YouTuben kautta löydy edes kokonaisia jaksoja Inside the Actors Studio materiaaleja, koska ne on pätkitty. Ja pieniä haastatteluja sieltä täältä. Ja sitten mä ajattelin, että kun mä muistan Dave Chappellin haastattelun. Ja Dave Chappellesta, kun mietitään, niin siis herrahan loi kaikenlaisesti sanottuna yhden parhaista komediasarjoista, jota myöskin mäkin seurasin, mutta mä olin silloin kuitenkin yläaste iässä. Mä en vielä silleen niin kuin päässyt sen imuun. Kunnes mä eilen sitten katsoin sen yhden surullisen kuuluisan, mutta melkein yhden hänen hauskimmista sketseistään, jossa perhe, jonka nimi alkaa sanalla N ja päättyy A:han, eli mä en viitsi sitä nimeä sanoa, koska se on aika kontroversiaali tänä päivänä. Mä repesin silleen, että valkoihoiset ihmiset, niin kuin tässä sketsissä olettaen sanoo tälle, kun tämä posti, missä tämä Dave Chappelle näyttää, what's up, ja silleen, mä repesin nauruun. Ja se ihan ehkä sitä, mihin mä itsekin haluan pyrkiä näillä mun videoilla, on se, että mä haluan olla mahdollisimman suora asioista, mutta joskus oikeastikin on rajoja kanssa vedettävä, se on ymmärrettävää, mutta mä haluan kuitenkin pyrkiä pysyä tällä linjalla, koska mikä tahansa huumori, jos ei kolaha, niin se ei naurata ketään.
Ja tässä on tämä pointti ollut monta kertaa se, että kun mä katsoin tämän Chappellin haastattelun, niin oikeasti täytyy myöntää, hieno mies, aivan valtavan hieno mies. Kertoo rehellisesti elämästään niin kuin alkuvuosina Washingtonissa, kun hän syntyi siellä, kuinka hän otti stand-up-uraansa, kuinka hän failasi siinä. Ja miten hän yhdessä vaiheessa matkusti oikeasti Afrikan asti löytääkseen vähän itsensä ja palasi takaisin sitten Amerikkaan ja on asunut sitten siitä lähtien täällä Amerikan puolella. Ja miten paljon hän elokuvaurassakin oli vaikuttanut oikeasti hänen elämäänsä sekä että hän näki muutakin koomikoita ja hänet oli merkattu Richard Pryorin leskin kautta tulevaksi Richard Pryorin legendaksi tai sen tasoiseksi ainakin. Ja Chappellistakin mä opin myös senkin, että jos huumorin taso ei ole kontroversiaalista, yleisö ei välttämättä naura tälle, koska suorana sellainen pitää olla. Ja mä oon suorasanainen mies, mä sanon kaiken suoraan. Mutta mä koitan kuitenkin välttää sen suorasanaisuuden mahdollisesti niin kuin tämmöisestä niin kuin tuttavapiireissä, niin kuin ystävien, kavereiden ja perheiden kohdalla. Mutta joskus on oikeasti myös helpompaa tehdä myös näin YouTuben kautta. Ja mä tiedän, että joskus jotkut oikeastaan, jotka tekee sitä, niin niitä on bannattu YouTubessa, on sanottu varoituksia. Mutta mä sanon ihan näin suoraan, mikään huumori ei kolahda, jollei se ole edes yhdenkään vertaa kontroversaalinen tai suora. Ja mä pyrin näillä mun leffa-arvostelulla oikeasti melkein provosoimaan ihmisillekin oikeasti, että elokuvakan, vaikka se on taiteen muotokuva, se on mediaalinen väline teille oikeasti näyttää, että millainen maailma oikeasti voi olla. Mutta kun se on maailma, mihin sä asettaudut, ja sä näet ne tilanteet, mitä siellä tapahtuu. Ne tapahtuu vain sun päässä tavallaan, kun sä kuvittelet itsensä tapahtuvan. Jos se tulee pienikin inakuraatti juttu, mikä oikeasti vaan niin sua tavallaan niin kuin ärsyttää, niin totta kai se lähtee se nipotus siitä. Ja jos elokuva on täydellinen sun mielestä loppuun asti, sä voit pitää sen täydellisenä. Ja tästä on hyvä esimerkki, mikä on oikeasti aika huono esimerkki tässä vaiheessa, kun puhutaan elokuvasta vaikkapa Junior, eli tämä Arnold Schwarzeneggerin elokuva, missä Arnold Schwarzeneggerista tulee raskas. Eli hän on raskaana ja synnyttää loppupeleissä vauvan, mutta hän tiedä mistä vitun kautta se synnyttääkään sen. Niin oli artikkelin, Wikipedia-kattelun artikkelin, että tämä jutu, missä oikeasti joku henkilö merkitsee, että tämä elokuva on maailman paras elokuva. Miettikääpä sitä. Niin sekin, kun mä teen näitä leffa-arvosteluja, niin mä haluan oikeasti tuoda myös teillekin sen asian esille, että elokuvassa kannattaa käydä. Ja sen jälkeen, kun mä pääsin katsomaan tosiaan Pierre Askerian videoita, no oikeasti mä niin tykkään hänen videoistaan. Mä en tosiaankaan sun nimeä vielä tiedä, mutta mä vaan sanon sua vaikka nimellä Pierre. Eli kahden R. Sori, se on vaan niin hyvä nimi. Ja sitten Japeleffa, blogit ja kaikki tämmöiset, jotka muutkin tekee arvostelua, niin kuten Chris Tuckman, Jerry Chance ja Shmoo pojat ja totta kai unohtamattakaan kuitenkaan muitakin hyviä oikeasti. Niin mä pyrin pysymään näitä jalanjäljellä kohan sen takia, koska maailmalla tapahtuu hirveät asiat tänä päivänä. Tapahtuu murhia, on raiskattu ihmisiä varmaan paljon, on murhia tapahtunut, on niin karmeatakin veritekoja tehty oikeasti, mistä mekään ei välttämättä edes tiedetäkään, ellei kun iltapäivälehti oikeasti niitä uutisoikaan. Mutta kaiken sen keskellä, kun mietitään oikeasti, miten vaikeaa tämä aika oikeasti voi olla kaikille, missäkin tahansa maailmassa, nytkin oikeasti, en halua liian kontroversiaalinen tässä kavassa olla, mutta nyt oikeasti kun Amerikka ajattelee, että kun siellä nyt on Trump presidenttinä, niin täällä Suomessa me ei oikeastaan viljetä sitä oikeastaan ollenkaan. Se on vaan, että okei, se on siellä, mitä se meihin voi vaikuttaa. Mutta Jenkkeihin se vaikuttaa päivittäin. Ja edelleenkin joka ikinen alumniohjelma, niin kuin tyyli mukaan SNL tai tämmöinen näin, niin vaikuttaa siihen huumoriin, niin kuin, että hei, nyt meillä on presidenttinen mies, joka oikeasti ei voi tehdä yhtään mistään mitään, omistaa helvetisti rahaa, mutta on silti kuitenkin siellä paikan päällä. Ja mä huomasin tuossa myöskin sen, että kun mä teen näitä mun arvosteluja, niin mä aika paljon oikeasti otan niin kuin vaikutteita kaikista niistä, ketä oikeasti mä oon katsonut niin kuin YouTuben kautta. Chris Tuckmanista mä tykkään sen takia, koska hän oikeasti on aika informatiivinen kaveri, mutta hyvin rauhallinen kaveri. Jeremyn tyyli, no pika-arvostelut, ne on tosi hienoja, mä tykkään niistä. Yes, most, no, kaksinainen kemia, tykkään siitä. Mutta mä huomasin myös senkin, että kun puhutaan suorasanaisesti asioista, niin vaikka mä seuraankin Saturday Night Livea ahkerasti, siis mä seuraan niiden sketsejä joskus oikeasti
hyvinkin paljon YouTuben kautta. Ja sen takia, mitä mä yhdistän tämän elokuvaarustelun, on sen takia, koska mä arvoin katsoa viime aikoina Mad TV. Mad TV oli semmoinen sarja, mitä aikaisesti mä seurasin 2000-luvun aikoina ihan helvetisti. Tämä oli mun suosikkisarja siellä, kun se tuli. Ja joka ikinen hahmo on oikeasti mun suosikkia siellä. Jos joku oikeasti ole katsonut Mad TVtä, mä suosittelen vahvasti katsomaan se yhden sketsin siitä ja tulette tykkäämään niistä. Mad TV on tavallaan niin tämmöinen antiversio Saturday Night Liveista. Se on raaka, verinen, kontroversaalinen, melko rasistinen, mutta oikeastikin se kolahtaa se huumori, koska se on rohkeata huumoria. Siinä oikeasti tehdään pilkkaa vammaisista, siinä tehdään pilkkaa niin oikeasti tummaihoisista ihmisistä, siinä oikeasti ollaan niin rasistisia kuin voidaan olla. Mutta silti yleisö tykkää siitä. Miksi? Koska se on suorasanaista puhetta huumorin moheilla. Mitä vittua mä höllyn? Kuitenkin siis silti. Siksi mä teinkin näitä arvosteluja sen takia niin kuin omalla tavalla, koska mä sanon oikeasti asioita suoraan. Ja kannattaa oikeasti olla suorasanainen. Se, jos sä pidät oikeasti sisällä kaiken sen, mitä sä oikeasti et ole. Elikkä ulkopuolelta sä voit näyttää todella semmoiselta niinku enkelityypiltä, että silleen, niin kuin, hei kaikki mä oikeasti niin kiltti kuin ollaan, voi oikeasti hei moi, miten sulla menee ja kaikki mulla oikeasti ihan jees. On mullakin ongelmia. Mä en niistä vaan kuulu sitä kellekään kerro. Mutta se, että kun pitää oikeasti olla suora sanan jostakin asioista, mä olen suorasanainen. Mä en koskaan kiertele kartani. Ja jos mä oikeasti, kun puhuin tästäkin, että mitä mieltä mä oon Spider-Man-elokuvista eilen, kun mä puhuin Spider-Man Homecomingin ohella, mä oon näitä mielipiteitä ihan sen kannalla, koska ensimmäinen Spider-Man ei ollut kovin hyvä minun mielestäni. Spider-Man 2 taas on paras, koska se on yksinkertaisesti, vaikka sitäkin ylistetään maailmalla, bla bla bla, mutta munkin mielestä se on hyvä, koska se on niin kuin ainoa semmoinen supersankarielokuva, missä oikeasti oli hyvä rakenne. Ja 3, siitä päästä puhutaan enää yhtä enempää, koska se oli mun mielestä vähän liian tungollinen 3 konnan kerran. Ja se niinku mua rupesi niinku rasittaa sen elokuvan niinku olemus koko ajan. Ja se tuntui niin painavalta, että se ei toiminut sen takia. Ja samahan Amazing Spider-Man 1 ja 2 kohdalla. Ne oli melkeinpä hyviä ribuutteja, mutta 2 tuhosi kaiken ihan totaalisesti. Olkaa oikeasti ihmisiä rehellisiä, 2 tuhosi kaiken. Vaikka 1 oli melkein lähellä sitä hienota Spider-Man elokuvaa, mutta silti näin kävi. Jotenkaan nyt Spider-Man Homecomingilla, kun nyt Marvel sai sen takaisin Spider-Maninsa itselleen vihdoin viimein, niin elvyttää luultavammin tämä sarja oikeasti kunnolla henkiin. Niin rehellisyys kannattaa. Ja silloin kun mäkin näin näitä leffa-arvosteluja, kun mä katson jonkun leffan, mä en oikeasti ylistä sitä maasta kattoon. Koska jos elokuva ylistää maasta kattoon, silleen, että se on vaikka se on maailman paras elokuva tai vaikka se on oikeasti helvetin hyvä leffa tai oikeasti se kantaa ikisen kahtoa. Mä en koskaan nosta sitä elokuvaa niin kartalle, koska silloin kun mä tein Angry Birdsin arvosteluun, mä annoin sille 3/5. Ja mun kaveri toi silleen, miksi sä niin vähän annoit? No, mun mielestä se ei ole mitenkään hyvä leffa. Ihan näin rehellisesti sanottuna. Siis mä ymmärrän sen, että kaikkia markkinoina tänä päivänä paljon. Ja okei, mä menen ensi viikolla viimeistään katsomaan uusimman Star Warsin. Ja odotan tosiaan innolla sitä, että mä oikeasti minkälainen se on. Koska sehän sijoittuu muistaakseni, oliko se nyt välille. Se muistaakseni sijoittuu välille episodi 3 ja episodi 4. Mutta mä en ole ihan 100 varma, tuleeko näin kuitenkaan. Mutta silti. Niin, kun on suorasanainen elokuvasta, ja tulee se sellainen mielipide, että minkä takia tämmöinen yksi asia, niin kuin kuten elokuvat, voi mulle merkitä mitään. No, se on ehkä sen takia, koska elokuvista voi antaa monta eri mielipidettä. Ja mä tykkään antaa se mielipide elokuvasta, kun puhutaan, että jos joku oikeasti mä kysyn, mitä mieltä mä tästä elokuvasta on, mä voin sanoa vaikka, että se on suoranainen paska. Ja kaikilla on mielipiteen näkemyksiä. Silloin kun mä käytin kahtomassa Arrival, ja mä odotin kyllä elokuvasta oikeasti tosi paljon. Ja sainkin paljon, mutta mä en pysty antamaan ihan sitä 4 tai sitä 5 tähteä täyteen. Mutta mä annoin kuitenkin 10/10, koska minun mielestä se oli täydellinen elokuva.
Mutta sielläkin oli asioita, mistä mä en tykännyt. Mutta mä en ole sitä kuitenkaan paljon maininnut mitään videolla, koska mä haluaisin kuitenkin luoda teille semmoisen arvostelun, että oikeasti, että voitte käydä katsomassa sitä leffaa. Mä en ole silleen, niin kuin, että käykää katsomassa, bla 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 bla. Ei mä en semmoisen pyri. Jotkut mun jenkiläisarvostelijat, ketä mä tiedän, mitä mä seuraan, ne tekee sitä aika paljon. Mutta tota noin, niin, se on heidän tavaramerkissä tavallaan. Ja me suomalaiset oikeasti ollaan vähän tämmöisiä, että meidän mielipiteet elokuvissa kun jakautuu, me ollaan aika itse asiassa kahtiakin. Ja just tämä on vähän mielenkiintoinen pointti siinäkin mielessä, että mikä tahansa elokuva Suomeenkin rantautuu Jenkeistä. Kukaan ei välttämättä mene mitään niistä kahtomaan. Mutta silloin kun muistakaa aikaa, 2012 tuli Hobbitti, ihmiset näki sen. Hobbitti 2 seuraavana vuonna, kaikki näki senkin. Hobbitti 3, kaikki näki senkin. Elokuva myy, jos on jostain tunnetusta asiasta tehty. Ensi vuonna tulee niin hyviä ensi vuoden ensi ilta elokuvia oikeastaan, että niitä oikeasti kaikki haluaa nähdä. Samoin myös minäkin. Mutta sen takia mä teen joitakin arvostua semmoista elokuvista, mitä kaikki ei ole nähnytkään, koska mä rohkaisin ihmisen myöskin katsomaan sellaisia elokuvia, mitä oikeasti tavallaan jää myös unohdukseen. Ja sen takia mä kohdistankin tämän mun aiheen tästä videosta silleen, että kun mä oon suorasanainen ja jos joku elokuva oikeasti mua ei miellytä, mä kyllä sanon sen suoraan. Mä en koskaan niin kiertä, että jotkut asiatkin oikeasti maailmalla, mitä mä näen, niin mä sanon sen suoraan. Ja sen takia, koska mä en näe siinä mitään erikoista. Mä oon niin kuin, että okei, se on niin. Mitä sitten? Niin. Jos mä näen vaikka, että tyyli vaikka Danny DeVitosta yhtäkkiä kasvaa pitkä mies. Okei, sovat. Tai silleen, että niin kuin muitakin asioita oikeasti, mitä mä näen maailmalla, niin en mä oikeasti koskaan niin kuin reagoi niin kuin silleen, että oh my god, oh no, oh my god. Etenkin niin kuin, kun ajatellaan nyt tässä nyt, että menehtyneitä ihmisiä niin kuin tänäkin vuonna oikeasti, niin totta kai se on iso menetys, siis kun joku oikeasti menehtyy näin, joskus vanhempana tai nuorempanakin iänä oikeasti, niin tänäkin vuonna oikeasti, niin ne oikeasti kolahti. Koska tämä vuosi oikeasti on ollut hirveän, niin kuin, sanotaan melkein niin kuin raskas, yksi raskaampia vuosi oikeasti melkein niin kuin monessa eri mielessä. Siis monta asiaa on tapahtunut oikeasti, mikä on raskasta. Ja jotenkin nämä menehtyneisyydet oikeasti on vaikuttanut ihmisten elämään aika paljon tänäkin vuonna, koska tänä vuonna on oikeasti lähtenyt melkeinpä ne legendaarisemmat nimet. Ja se on oikeasti ikävää. Ja sen takia oikeasti, kun mä mediankin asioita luen, mä en sen takia oikeastaan ammennu tai ampeudu näihin tilanteisiin oikeasti, missä puhutaan näistä, niin kuin, että miksi tämä uutinen on oikeasti olemassa tämä näin. Mutta mä joudun vähän sen muraa hetkessä aika anteeksi. Mutta kuitenkin siis niin kuin, aiheena kuitenkin, mitä tässä puhun, on tosiaan se, että tässä maailmassakin oikeasti tapahtuu monta hirveätä asiaa. Mutta kaikessa keskellä on myös sekin, että niistäkin asioista voidaan puhua miten halutaan. Ja mielipiteitä tosiaan saa olla monesta eri asiasta. Ja kun mäkin olen suorasanainen tyyppi, se johtuu ihan siitä, koska jos sä pidät oikeasti itsessä, kuten mä sanoin, kun sä itse pidät sisällä sitä, että sä et oikeasti ole. Jos sä pääset sen ulos, jotkut oikeasti saattaa mennä shokkiin tai oikeasti järkyttyä siitä. Koska jos ne on nähnyt sun persona, mitä oikeasti sä näet niin kun jossakin muussa tilanteessa, niin sitten kun sä kuitenkin itse tuot esille sen toisen puolen, sen toisen sinäsi tai minäsi, niin miten oikeasti jotkut voi reagoida siihen niin? Kun mä teen leffa-arvosteluja, mä en tuo mitään persoonaa. Mä oon oma itseni, kun mä sanon kaikki asiat suoraan. Mä en ole se, että niin kun mä puolustan elokuvaa, että se on hyvä tai huono. Mä tuon sen niin suoraan esille, kuin voi vaan olla. Mä en koskaan tylsisty elokuvien aikana. Mä katson sen aina alusta loppuun, varmistaen, onko se sen arvon arvosteltavaksi. Ja nyt kun kaikki hehkuttaa nyt ihan selkeästi tänä vuonna sitä, että mikä on tämän vuoden paras elokuva, mä heti tituleeraan sen, että mulla on 3 vaihtoehtoa. Mä en nimiä vielä sano,
Mutta Deadpool ainakaan, se ei listalla ainakaan ole, se mun suosikkielokuva tältä vuodelta, se on joku ihan muu. Ja se tulee tietoista vasta niin kun vuosi päättyy. Mutta se, että oikeasti kun puhutaan sitten sitäkin, että minkä takia oikeasti jotkut saattaa mennä eri leirille, kun puhutaan jostakin elokuvasta, kuten esimerkiksi Ghostbusters. Kaikki oli sitä elokuvaa vastaan. Mun mielestä se oli tosi hauska alkupeleissä. Kun mä katsoin sen uudestaan, se ei ollutkaan niinkään hauska, se oli vaan ihan ok leffa. Niin sekin, että kun nyt tulee tämä uusi Star Wars, mä vähän sitäkin myös vaan korostan. Mä en välttämättä halua uskoa, että tämä on hyvä elokuva. Tämä on vain elokuva, joka on luotu meille niille, jotka haluavat vähän nähdä tarinasta lisää. Ja tämä nyt on vähän tämmöinen niin sanottu Disney kautta Star Warsin kautta LucasArtsin oma logiikka nykyään. Kun ensimmäinen Star Wars ilmestyi, se oli fanien suosikki. Heti tuli jatko-osa perään kaksi kappaletta. Vuosia myöhemmin tuli episodi 1, 2, 3, joista jotkut fanit on siitä todella mielipiteellisesti erillään. Tosin mun mielestä episodi 3, Sithin kosto, on helvetin hieno Star Wars-leffa. Siis oikeasti mä voin myöntää sen, se on hienosti tehty. Pieniä virheitä siellä täällä, mutta täydellisesti hyvä. Niin nyt kun uudestaan Disney rupeaa pukkaamaan näitä esille sitten, niin kun tuli Star Wars 8, anteeksi, Star Wars 7, sorry, niin tämä Force Awakens, niin mäkin olin monta kertaa, että onko tämä oikeasti sen, joka pitäisi nähdä. Ja viime vuodesta melkein joka ikinen kriitikko, jota mä seuraan, merkitsi Force Awakensin vuoden parhaaksi elokuvaksi. Mun mielestä se on vähän niin kuin huijausta, että merkitään juuri nimenomaan se elokuva, mitä oikeasti kaikki odottaa vuoden parhaaksi. Mä oon vähän toista mieltä tästä asiasta. Jos oikeasti mikä tahansa elokuva tänäkin vuonna, mitä mä oon nähnyt, on ollut hyvä. Mä en koskaan ota semmoista luokitelma-asemaa, että okei, tämä kuuluu tähän listalle, tämä kuuluu tähän listalle, tämä kuuluu tähän listalle. Vuoden parhaaksi voidaan tituleerata ihan mikä tahansa. Mä en nyt kuitenkin tässä vaiheessa sanoa, että mä tituleeraisin omalta puoltani Lobsterin, koska Lobster on helvetin hieno leffa. Siis mä katsoin sen alusta asti ja voin sanoa, en ole ikinä nähnyt niinkään omaperäistä tarinaa kuin The Lobster. Niin sen takia, kun mä sanon suoraan asioita elokuvista, johtuu siitä, että joskus oikeasti joku kriitikot oikeasti tavallaan niin kuin haluaa myöskin kierrellä sen fakta, että se elokuva on oikeasti heidän mielestään hyvä. Ja mä muistan, kun mä itse kävin katsomassa tämän, hetkinen, mikähän se oli, 2012. Se oli silloin, kun se ilmestyi, silloin 09 itse asiassa. Se oli mulle semmoinen elokuva, mitä mä oikeasti niin kuin aika paljon mietin, että oikeasti onko tämä nyt sitten sen arvon, että tänne voisi kahtoakin. 2012, vaikka se tänäkin päivänä, tänään ilmestyi telkkaritsessa, niin se ei ole täydellinen elokuva. Se on täydellistä roskaa millä tahansa viihteen tasolla. Siis se yrittää olla semmoinen the biggest disaster movie ever made, ainakin mun näkökulmasta. Mutta sano oikeasti suoraan sanotaan, kun mä näin tämän teatterista leffan, mä olin todellakin viihdyttynyt tämän elokuvan parissa. Ja kun kaveri kysyi multa, mitä mieltä sä oot tästä leffasta? Ok, mä aika paskun, mutta silti. Mutta mun sisälläni, mä ajattelin, että tämä elokuva on maailman parhaita guilty pleasure-elokuvia. Eli niitä elokuvia oikeasti, joita sä just voi myöntääkään itselle suoraan, että se viihdyt tämän parissa, vaikka se onkin todella huono. Ja 2012 on niin huono minun mielestäni, että se on viihdyttävä katsottavaa. Siis mä en tykännyt yhtään mistä elokuvassa mä itse sitä katoin, mutta mä silti tunsin jotain huvittavuutta itsessäni. Eli näitä asioita mä pystyn tuomaan esille, ja näitä kannattaa myöskin tuoda esille elokuvista. Oli huono elokuva, mikä tahansa elokuva oikeasti huono. Sä et voi sanoa siitä yhtään sen huonompaa, jos oikeasti se ei millään tavalla sua viihdytä sen huonoudellaan. Niin en mä sen takiakaan voi nostaa niin kuin mitään vaikka tyyliin niin kuin Captain America Civil Waria tai vaikkapa Deadpoolia tai tämmöisiä tältä vuodelta. En mä pysty nostamaan niitä ihan korkealle sijoille, koska se on popparivihettä. Ne on popparivihettä. Ja jos oikeasti joku tarina sua kiinnostaa niissä, that's fine. Mutta niin kuin, mä en voi sen enempää niin kuin sanoa tästä, mutta oikeasti ihmiset, kun katsotte leffaa, olkaa oikeasti itsellekin rehellisiä, että onko se leffa oikeasti hyvä. Ja sen takia on hyvä katsoa elokuva-arvosteluja, jotka oikeasti on ihan oikeasti rehellisiä.
Ja se kannattaa. Ja mä oon rehellinen mies. Ja jos oikeasti joitakin saattaa ottaa sille vähän niin kuin päähän, että hei, miksi sä sanoit tuosta elokuvasta tolleen noin, minkä takia sun mielestä elokuvasta tämä oli tämmöinen, ja bla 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 bla. No, jos se ei vakuuttanut sua, ja sä sanot sen suoraan, mutta mä en kuitenkaan halua pelottaa ketään sillä niin kuin oikeasti, että en mä halukaan katsoa sitä, koska mä muistan, mun kaveri tuossa sanoi viime viikonloppuna, kun mä olin tuolla reissulla, että kun hän ei voinut katsoa sitä Turtasin sitä 2014 versiota sen takia, koska mä sanoin, että ne Turtasin on Shrekin näköisiä. No, mä pohjustin vähän sen jutun silleen, että kyllä, minun mielestäni näytti Shrekiltä, vaikka ne näytti muutenkin kriitikotin mielestä, mutta siis niin kuin jälkeenpäin. Mutta tässä on yksi pointti. Mä en pitänyt elokuvaa huonona. Mä en pitänyt elokuvaa huonona, vaan sanoin, että ne on Shrekin näköisiä, koska ne vaan näytti siltä. Niin se ei kuitenkaan sitä sisällä, että kannattaako sitä leffaa edes katsoakaan, koska se on mielipideasia. Jos mä sanon, että elokuva on huono, jotkut saattaa käydä katsomassakin sen. Ja jotkut antaa myös muitakin mielipiteitä, ketä mä kriitikoita seuraan, nekin sanoo samaa mieltä. Mäkin mä oon käydä katsomassa leffan ylipäätänsä. Eli älä kuitenkaan anna silleen niin kuin valtaa sun itselle silleen, että kun sä menet jonkun leffan katsomaan, sä odotat siltä paljon, sä oot, se on hyvä, sen on pakko olla must see. Ja tästä on hyvä esimerkki, kun mennään takaisin Star Warsiin. Viime vuonna mä menin katsomaan Star Wars Force Awakens minun siskoni kanssa. Ja mä odotin sitä leffaa ihan niin kuin tulta kivisillä jaloilla oikeasti. Mä ajattelin, että tää on parasta olla hyvä leffa. Se on ok leffa. Se on tosi ok leffa. Joku päivä mä tein kuitenkin uuden revisitin siihen elokuvaan. Ja kaikki laiset fanioitivat bla bla bla. Mutta mä muistan, kun mä näin siellä yhden mun entisen työkaverin. Mä kysyin sitä mielipidettä. Mitä mieltä on tästä elokuvasta? Ihan paska. Se oli suora mielipide. Ja mä arvostan sitä. Kun episodi 1 tuli teatteriin, miettikää, Star Wars episodi 1 tuli kaikki. Ja kaikki on, yeah, uusi Star Wars leffa. Ja kaikki on silloinkin, yeah, this is awesome. Kriitikotkin kehuu tää leffa ihan valtavasti. Tänä päivänä sitä vihataan. Ajat muuttuvat. We understand that, mutta silti. Oli elokuva miten huono tahansa, hyvä, mestariteos, paras. Se ei välttämättä sinun kolahda, jos et ole aikaisemmin edes kokenut, minkälainen se voisi oikeasti ollakaan. Jaha, mulla on vissiin kohta ruokakulut tiedossa, mutta kuitenkin anyway. Tämä mä haluan kuitenkin korostaa teille. Ja etenkin sille, joka oikeasti muuta kysyikin tästä asiasta silloin kommentissa. Että niin kun, mä annan suoria mielipiteitä sen takia, koska mä annan sen takia, niin koska nämä on mun mielipiteitä, mä en voi sille mitään. Mutta mä kuitenkin koitan pysyä mahdollisimman rehellisenä aina kannassa elokuvista, mitä mä näen. Ja jos mun mielestä elokuva on huono, mä sanoisin kyllä. Mutta mä en halua kuitenkaan teitä pelottaa siitä asiasta, että okei, mä en mene katsomaan tätä leffaa. Ei. Mä en siihen pyri. Jos mä pyrkisin siihen, niin mun videot oikeasti olisi feilejä. Mutta näitä asiaa vaan menee. Mä oon kriitikko ja pysyn kriitikkona, olen hyvin kritisoiva muutakin asioita kohtaan ja pysyn tämmöisenä, en mä voi tästä mitenkään muuttua. Jotenkin tämmöistä. Eli ei mulla sen kummosempaa tähän ollut, mutta siis mielipiteet jakaa ihmiset kas keskeltä kahtia, se on mahdollista, mutta joskus oikeasti kun on rehellinen itsellekin noistakin asioista, se kannattaa tuoda esille, koska se kannattaa, se on ihan oikeasti kannattavaa. Ja sen mä opin Dave Chappellen kautta, koska hieno mies, hieno koomikko, hauska mies, mutta hyvin, hyvin, sanotaanko melko oikeasti aktiivisesti toimiva, sekä että niinku semmoinen koomikko, joka oikeasti ymmärtää maailmaa omalta silmänäkseltään, tai silmäykseltään, ja tuo esille niitä asioita, mistä ei paljon puhuta. Niin myös mäkin tuon niitä esille, mutta vaan sen takia, koska mä oon sitä mieltä. Ja jos oikeasti maailmankuva näyttää, miltä sä itse näet sen, sä voit nähdä sen toisellakin tavalla. Joskus myös fiktiostakin tai faktasta, mitä sä näet, voi tulla oikeasti niinkin faktuaalinen, että se voi oikein olla itse asiassa totta. Tämä ei tässä näin, eipä sen enempää jargonia tästä päivästä eteenpäin, jotenkaan toinen video tulee vähän myöhemmin. Nyt mä pistän tämän videon YouTubeen. Toivon mukaan tykkäsit tästä aiheesta ja oikeasti
olkaa ihmiset, olkaa toisilleen rehellisiä ja itselleni kanssa rehellisiä. Mikä tahansa asia, mikä maailmassa on, vaikuttaa oikeasti semmoiselta, että hei, this is fine. Se voi oikeasti ollakin ihan täyttä kurraa. Morjens.